naisten eteenpäin Susanna Hakala, Siia Nuusisala, vastaan Heidra Mujani, Susanna Korja, Heidra Länsi-Leksi. Susanna Hakala, Siia Nuusisala, vastaan Heidra Mujani, Siia Korja, Heidra Länsi-Leksi. Hakala, Susanna Hakala, Siia Korja, Heidra Länsi-Leksi.
Eclipse, joo, mistä hänen on tullut. Joo. Haluan nyt sen.
myrskyllä, mä sain kysymyksiä tälle. Mä sanoin, mä kysyin mitä, mitä hinnasta se oli, niin oli 115 euroa tehnyt, joku S2. Joo, ei ollut, se oli halvin. Suomessa oli halvin 220. Ei täällä. Jotakin oli ostettu, tuolla niin jalat kipeät näillä kenkillä. Kyllä, hommi sen paljon edellä. Meillä oli taas kauan, ne oli kyllä niin kuin, oli kyllä mitä kentällä kestävä. Apaa, ne oli niin kauan päällä, niin ne oli tästä niin muutta kytyäksi. Mä oon kyllä käynyt varmaan 5 vuoteen.